ollaan täällä Kemin kaupungin keskusvarastolla ja meillä on sellainen mieluinen tehtävä ammattiopisto Lappian oppisopimustoimiston puolesta, niin onnitella Petri Leppikangasta suoritetusta logistiikan perustutkinnosta ja varastonhoitajatutkinnosta. Ja tämän lisäksi toinenkin asia, eli onnitella tätä koko varastotyöryhmää tästä Kemin kaupungin sisäisen kehittäjän palkinnosta, joka on tuossa toukokuussa myönnetty. Ja tämä palkinto tulee tästä Kemin kaupungin sisäisen logistiikan kehittämisestä ja tästä varastopuolen lean ajatuksen ottamisesta käyttöön. Ja nyt kun täällä on tällä keskusvarastolla käynyt ja katsonut tätä, niin täytyy sanoa, että en ole koskaan näin siistiä varastoa nähnyt. Että kaikki tavarat on todella hyvin järjestyksessä ja täältä löytyy kaikki tarvittava. Mutta ensimmäisenä kuitenkin niin Petrille todistus tästä suoritetusta tutkinnosta ja onnittelut, eli onneksi olkoon. Ja tässä on todistus ja sitten vähän lahjusta. Ja onneksi olkoon myös sitten työpaikkakouluttajille. Me haluan ojentaa sulle lisäksi tässä sitten tämmöisen oppisopimusaiheisen parkkiekon, niin sen voi kiitoksia. Käyttää, missä sitä yleensä käytetään. Totta kai, autossa. Ja tässä on sillä mukava tilanne, että Petri sai myös vakituisen työpaikan, että siinä mielessä on mennyt niin kaikki hyvin pakettiin. Että. Lupaus pidettiin. Niin, kyllä. Muutama kysymys vastavalmistuneille, eli miten sä koit tämän työpaikkakouluttajan merkityksen tässä, kun meillä teemana nimenomaan on tämä työpaikkakouluttaja, niin miten se näkyy siinä sun opiskelussa? Aika hyvin siinä mielessä, että siis paljon on kysymyksiä opiskelijalla paikassa ja sitten kun sulla on kumminkin ihminen sillä lailla koko ajan, jolta voit kysyä, joka sinua opastaa, iso merkitys. On paljon, niin kuin mullakin nyt, niin kuin tietojärjestelmät kaikki, kun ne tuli koulutus täällä, ne oli tuolla Hyriä-koulutuksessa, on eri ohjelma kuin meillä täällä esimerkiksi, niin Sonetti käytiin täällä, eli se oli Jouni minun työpaikkakouluttajalla iso rooli siinä, että hän joutui minulle alusta asti opastamaan Sonetin käytön kokonaan. Eli sillä on iso merkitys, ainakin minun kohdalla ja varmasti muillakin. Miten sä tuon työssä oppimisen arvioinnin sitten oot kokenut, että kun sehän tehdään 3 kertaa vuodessa, niin miten? Mutta sehän on hyvä siinä mielessä, koska sä pysyt siinä niin työpaikkakouluttajan ja koulun kanssa sitten kartalla, että mitkä aiheita on käyty, missä on paranneltavaa, mitkä pitää vielä käydä. No vähän niin kuin sitä kartoittamista siinä välissä, että mitä vielä tarvii käydä, mihin panostetaan enemmän. Onko joku aihe, mitä ei tarvii enää niin paljon, että on jo hyvällä mallilla. Tuliko tuolta oppisopimustoimistolta tukea tässä koulutuksen aikana? Kyllä, tuli paljonkin minunkin kohdalla, että kun mullahan niin jouduttiin se kilpailuttaan se homma, niin minähän joutuin Hyvinkäällä käymään lähipäivät, niin sieltä pystyin kysymään majoituksista. He selvittivät minulle sen kulku sinne ja sitten kaikkia näin, että paljon tuli minulle sieltä hyviä asioita ja minulle tosi paljon oli apua sieltä ainakin. Jouni, kerrotko meille viimeaikaisesta koulutushistoriastasi? Joo. Mä kävin tuossa muutama vuosi sitten Lappiala johtamisen erikoisammattitutkinnon ja sitä kautta meille sitten tuli tämä Petri, lähti varastonhoitajakoulutuksen perustutkintoon, niin kävin Lappiala työpaikkakouluttajan kurssin. Minkälaisia kokemuksia sinulla on koulutuksesta? Siis tämä jettihän oli aivan huikea sillä tavalla, että se ensinnäkin se, niin kuin nimikin sanoi, että se on johtamisen erikoisammattitutkinto, mikä antaa sitten taas eväitä tähän tulevaan rooliin ja mikä taas aukasi aivan eri lailla silmiä työelämässä. Oppi uusia asioita, oli pakko oppia uusia asioita, erittäin hyvä. Sinä suoritit jätin oppisopimuskoulutuksena? Kyllä, oppisopimuksella, joo. Oppisopimuskoulutukseen liittyy työssäoppimisen arviointi ja miten olet kokenut työssäoppimisen arvioinnin? Tämä työssäoppimisen arviointi tehtiin tosiaan
olisiko halunnut 4 kertaa tämän koulutuksen aikana. Ja se oli mielestäni oikein hyvä, viitannen tähän edellisikin kysymykseen, että siinä käytiin Petrin kanssa syventäviä keskusteluja, käytiin asioita läpi, mietittiin, missä ollaan opittu tarpeeksi, mitä täytyy vielä kehittää. Ja sitten tietenkin minä tein siihen verkkoon ne omat näkemykseni ja Petri sitten luki ne ja hyväksy tai korjas. Että hyvä juttu. Miten se niin järjestelmällisesti, että oliko arviointi helppo suorittaa? Arviointi oli helppo suorittaa. Että siinä oli tietenkin sanotaan semmoinen, että joka kerta kun se teki, niin siinähän käytännössä oli sama kysymys, että joskus joutui vastaamaan ehkä no, samojakin asioita sillä lailla, että jos ei oltu tietyssä asiassa vielä menty eteenpäin, niin että vähän sitä toistoa oli, mutta hyvä kuitenkin kokonaisuudessa. Näkisitkö oppisopimuskoulutuksen hyvänä menetelmänä henkilöstön osaamistason kehittämistä? Ehdottomasti kyllä, että itseäni juuri verrataan sen, että kun näilläkin ikävuosilla sai vielä jonkunnäköisen porkkanan työelämässä etenemiseen ja sitä kautta oppimiseen, itsensä kehittämiseen ja työelämän vaan näkee paljon laajemmin silmin, kun käy tämmöisiä koulutuksia. Nimenomaan oppisopimuskoulutuksen kautta. Nimenomaan oppisopimuskoulutus. Ja kun sen sai tehdä työn ohella omalla työpaikalla, ei tarvinnut kuin ne etäpäivät, mitä oli Lappialla Torniossa, niin käytiin siellä. Ja kaikki niihin liittyvät tehtävät sai tehdä sitten kotona, töissä, iltasi, viikonloppuisin, milloin teikkään. Niin erittäin hyvä ja semmoinen kannustava homma. Että tykkäsin kyllä. Todella paljon. Tämä on sikäli hieno asia, että Pekka on aikoinaan ollut työpaikkakouluttajana Jounille ja Jouni taas sitten Petrille. Eli tässä on tällainen työpaikkakouluttajien ketju kyseessä. Ihan omin sanoin kertoen, niin miten tämä varastoala on kehittynyt ja miten sä näet, että mikä merkitys koulutuksella on ollut tähän? Joo, jos mä alusta asti, että silloin joskus 70-luvulla, kun mä oon tullut tänne ja pitkälle, niin tämähän palveli, tämä oli teknisen viraston varasto ja tämä palveli vaan tässä alueella toimivia. Ja pikkuhiljaa sitten meistä on tullut koko kaupungin varasto. Ja siinä koko kaupunkia palavellaan, niin tämmöinen kuljetushan tässä on ollut niin hyvin tärkeä. Eli me ollaan pikkuhiljaa kuljetusta siihen sidottu. Ja sitten meillä on myös sisäisen postin kuljetus. Ja meillä oli tämmöinen omaehtoinen kehittämishanke oli sitten tähän kaupungin logistiikan eteenpäin viemiseksi. Ja jos me koko porukalla tehtiin ja oltiin hyvin sitouduttu, kun saatiin lupaa tuolta esimieltä se tehdä. Ja koulutukseenhan se sillä lailla liittyy, että kun me työstettiin sitä suunnitelmaa ja lähemmäksi, niin Jounilla oli siinä TET-jutussa tehtävänä oli projektisuunnitelman teko. Ja hän pystyi hyödyntämään sitten tätä meidän sitä kehityssuunnitelmaa siinä, että siinähän oli semmoinen hyvä linkki koulutukseen. Miten sä itse koet tuon ohjauksen ja työpaikkakouluttajan merkityksen? No sehän on siis todella hyvä. Jos mä puhuisin esimerkiksi Jounin ja minun jutuista, että mullahan oli paljon osaamista on ja semmoista, jotka on ollut vaan mulla mihinkään kirjaamatta. Ja ne työtavat, miten me tehdään mitäkin, niin kun mä olin Jounin kouluttajana, niin me jouduttiin käymään läpi sitten ja panemaan paperille niitä asioita, mitkä minäkään en ollut koskaan pannut paperille. Eli sehän koulutus oli tosi hyvä ja me käytiin pitkiä keskustelua Joneen kanssa ja Jonehan sillä lailla oppia kouluttaa. Se oli meille molemmille semmoinen hyvä kokemus. Miten sä, Pekka, näet tämän oppisopimuskoulutuksen, että onko tämä sellainen hyvä väline myös jatkossa sitten kouluttaa? Totta kai. Totta kai, että niin kuin meidän jutulla, että meillähän on esimerkiksi nyt niin kuin Pete on
on koulutettu, niin oppisopimuksella, ja Pete sai vakituisen työtehtävän, niin Pete on valmis siihen tehtävään. Totta kai me semmoista vielä lisää koulutusta annetaan, mutta hän on valmis toimimaan jo. Kemin keskusvarastolla teillä on otettu myös Lean-järjestelmä käyttöön. Ja kerrotko meille, mitä ovat Lean-järjestelmän, tai minkälaisia ovat Lean-järjestelmän perusperiaatteet? No, tämä Lean-järjestelmä on sillä tavalla, että sehän siinä perusperiaatteena on tämä jatkuva parantaminen. Ja sitä kautta kaikkien asiakkaiden arvot, eli asiakastyytyväisyys, selkeys, sitten tämmöinen kulujen pienentäminen, hukan poisto, kaikki tämmöistä, että saa, ja tietenkin meillä sitten on, sitäkin on erilaisia näitä liinejä, että on niin kuin meillä oli tämä 5S, mikä on enemmän tätä visuaalista puolta, ja sitten on tämmöistä arvoketjumallinnusta olemassa, että me keskityttiin tähän 5S. Ja tosiaan, että liinia tässä kun tehtiin, niin mehän saatiin semmoinen, tai minä sain semmoisen motivaatioruiskeen, mistä mä sitten sain meidän porukat mukaan. Ja eli tarkoitan sitä, että tämä liinia on omalla tavallaan tehty jo aiemminkin, että me vähän viilattiin sitä. Miten teidän työntekijät ovat kokeneet Lean-järjestelmän käyttöön ottamiseen yrityksessä? Meidän omat työntekijät tässä omassa yksikössä keskusvarastolla ovat olleet erittäin aktiivisia, sitoutuneita, ja eikä ole ollut tämmöistä muutosvastarintaa, eli erittäin positiivisesti. Ja muutenhan tämmöinen iso urakka ei onnistuskaan, jos ei olisi näitä jo mainittuja ominaisuuksia ihmisillä. Mainittisitko vielä, että mitä hyötyä työnantajalle lyhyesti kiteytettynä Lean-järjestelmästä? Osaan tietysti mainitsitkin jo, mutta... Joo, hyötyä on, jos mä ajattelen tätä meidänkin yksikköä sillä lailla, että tietenkin yksi hyöty on tämä visuaalisuus, näyttävyys sillä lailla, ja totta kai sitten tämmöinen, kun sulla on tavarat järjestyksessä, sä näet heti, että onko sulla tiettyä tavaraa liikaa, onko sulla liian vähän vai sopivasti. Eli sä osaat tilata tavaraa sopivan määrän. Ja toki siinä myös jossain vaiheessa pitkässä joukossa voi tulla ja tuleekin varmasti jonkunnäköisiä säästöjä, mitkä ei vielä sillä lailla näy tietenkään. Ja sitten tämä, niin kuin me tehtiin näihin meidän omiin hyllyihin kaikki tarrotukset ja tuotteiden numerokoodit, mitkä on meidän varastokirjanpidossa, niin se on myös opetuksena. Sanotaan tämmöisille varsinkin uusille työntekijöille. Ja mikä se sitten taas jatkuu tuonne varastokirjanpitoon. Eli sä haet sieltä hyllystä sen tavaran, sä katsot, mitä siinä lukee. Okei, tää on tämmöinen, siinä on varastokoodi. Se laitetaan kirjanpitoon, eli silläkin poistetaan sitä hukkaa, eli niitä virheitä, eli oikea koodi koneelle kaikille.